No niin, mä katsoin Kurpi täällä tänään. Mä käyn semmosesta asiasta kuin kultarakkas kämmä, eli sehän väitti, että se ei laita vittu partnershippiä sen kanavalle, että no nythän se siinä Tepo-videossa sanoi, että juu, mulla on partnershippi kanavalla ja nyt mä ostan koneostia sillä. Ja aluksi se sanoi, että juu, en mä laita partnershippiä, kun vasta 5000 kuoletta, juu. No vittu, miksi se sitten laita partnershippiä? Vittu skämmeri, nyt se skämmäs meidät kaikki. Nyt se on skämmänyt niin vittu yli 1000 ihmistä. Eiköhän olisi hatevideon paikka, vittu saatana. Plus sitten niinku, että juu, me annetaan kato anteeksi, kun Teppo Pepe olisi kämmennyt ihan pari euroa. Juu, me annetaan kultarakan anteeksi, kun se olisi kämmennyt vittu 5 tonnia. Ja Teppo skämmäs niinku vittu vuosi sitten varmaan saatana. Ja vittu kultarakkas skämmäs vittu varmaan viimeksi eilen jonkun isänsä. Vittu. Saatana se olisi skämmennyt vittu elämänsä. Se on nyt vittu retardi jätkä oikeesti vittu. Juu, en mä skämmää enää. Mitä vittu oli Vilso HD, Rapu HD, Isäs HD vittu saatana. Ne oli vittu mammuutti woof, saatana Keilo, Karvo ei vittu. Vittu kultarakkas käymään varmaan teijätkin vittu, kun sä teet silmää vittu semmoista vauhtia, että sus lerstis lentää vittu seinään asti saatana. Vittu ei oo mun asia vittu, kun haas kultarakkas kämmää teijät, se itkette siellä vittu äitinen kanssa munapillussa saatana, että kultarakkas kämmäs mut. Vittu, että vinkukaa sitten vittu isälleni vittu, jos se kultarakkas kämmätä, tai kun skämmää ei tässä mitä josvaa. Vittu kohan se skämmää vittu sus. Ihan vaan onnea vaan teillekin vittu, ketkä fanittaa sitä kultarakkaa vittu mun ahurussa sillä saatana. Ite vaan lopettasin kultarakkaan fanittamisen, tekisi vittu 100 niin hatevideoa vittu sit vittu sanoisin kultarakkaan vittu rupee kuvaa CSK ja kusee maineessa saatana homo. Vittu. En mä ymmärrä kuka homo vittu niin rupee skämmimään. Vittu mäkin skämmäsin aikaisemmin, mä myönsin sen jo pitkään sitten vittu. Mut onks mä nyt skämmännyt vittu? Pari tyyppiä tulee sanomaan, että juu sä skämmäsit vittu eilen varmaan puuko saatana. Mä en oo skämmännyt vittu pitkään aikaa saatana runkkarit. Miksi te vittu hateette Teppo? Teppo teki ihan vittu asiallisen video saatana. Siinä oli saatana, että niin kultarakasta juttu, että se sanoi, että vittu se ei laita partnershipia, mutta mikä sen kanavalla tälläkin hetkellä vittu on. Nyt vielä ehkä kultarakkaa pelastaa yhdessä kämmin, kun vittu poistais vittu niin partnershipin vittu saatana mikä muu vittu HD, mikä vittu partnership onkaan. Saatana. Mut se on nyt skämmännyt noin 1000 tyyppiä, että siinä se on skämmännyt nyt 2 kertaa kultatrakka nimellä. Jota aika outo, että rupee sanoa vielä, että ei skämmää. Mä yritän laittaa tähän jonkun klipin, kun se sanoo, että ei skämmää. Mut nythän se skämmäs, kun vittu se laittoi partnershipia, vaikka ei sano, että laittaa vasta 5000 kohdalla. Vittu mikä retardi jätkä oikeesti vittu. Ei saatana mikä mulkku. Ja sitten se tekee vittu vielä video, että joo mä lopetan paskemyrskin, että mä haluan nyt olla ihan asiallinen YouTubessa, että joo. Sitten se tekee vittumaisia videoalkuja. Varoitus, Teppo Pepe tehnyt hatevideon! Vittu kohta se mummonsa tekee hatevideo, kun on niin homo vittu lapsi saatana. Vittu lapsen lapsi saatana. On kyllä aika sekavasti, kun tommonen sekasikin on vittu syntynyt maailmaa vittu. Joka vittu saatana skämmännyt mummonsakin vittu saatana. Vittu se äiti on tehnyt semmosen vahingon vittu, että se isäsikin katuu sitä vittu vielä viimeiseen päivään asti. Vittu tosi harvoin haluu, että niin mummos haluu varmaan, että vittu käyt sillä, kun vittu skämmäät siltä aina vittu 5 euroa saatana. Sanot, että joo maksan velat huomenna, vittu sä skämmäät sen mummoskin saatana. Joka sä skämmäät vittu äitis luottokortilla vittu 5 miljoonaa saatana. Varmaan kohta vittu äitis tulee Dube vinkumaan, että joo kultarakkas kämpäs, mutta joo ei oo mikään ihmekään vittu mikä homo. No. Ok, antakaa mulle kaikki luottokorttine, äitinne luottokortit, niin mä skämmään niitä. Laittakaa deskiin ihan kaikki numerot ja nää suojaluvut ja nää, en skämmää niitä. Tai sitten vittu just tää vittu, että niin uppaa niinku skämmää vittu. Ja osa varmaan silleen, että joo, Teppo on skämmännyt vaikka Teppo ei ole skämmännyt kertaa, kultarakka on skämmännyt vaikka 50 kertaa. Niin sitten kultarakka saa niinku itsensä puolen ne kaikki tilat, että kun se on tehnyt niitä videoita, se kun laittaa kaikki tuineet, että se saapi sillä sen tilaa, kun se panostaa videoihin sitä vittu. Ok, mä rupeen skämmään, mä skämmään huomenna vittu 5 miljoonaa, vittu sitten kaikki tulee ja niin on mun best friend ja mä rupeen kuvaamaan vittu Lakon kanssa saatana. Ja tälle, että huomenna varmasti Lakon kanssa video tubessa. Viva Raimi, bye bye.